ollaan Pärnuussa tässä Olerex huoltoasemalla. Ihan tässä, mistä jos Via Balticaa ajatte etelän suuntaan, niin se tulee tässä Pärnuun risteyksessä, josta käännytään vasemmalle, niin se on tässä vasemmalla puolella tää keltainen huoltoasema. Täällä saa LPGtä. LPG on tämmönen, ihan näyttää huoltoaseman niinku dieselpistoolilta. Ja mä nyt näytän teille, että miten LPGtä tuollaiseen tankkipulloon tankataan. Ensin laitetaan kaasupullo, kierretään kiinni. Mä olen myös kuullut sellaisia, että joissain tankkipulloissa on ollut ohjeet, että tankataan kaasupullo auki. Mutta mitä mä olen suurimmalta osalta ihmisistä kuullut, niin ohje on, että kaasupullo kiinni, ja on se varmaan muutenkin parempi olla kiinni. Joten mä neuvoisin, että kaasupullo varmuuden vuoksi kiinni, ellei toisin ohjeisteta kaasupulloa valmistajalta. Kaasupullo on kiinni. Tässä on sitten seinässä mulla tämmönen adapteri tai tollanen liitin, mihin se tankataan sitten. Sieltä menee letku tonne kaasupulloon. Ja adaptereita on erilaisia. Adaptereita tässä on nyt 3. Näitä on viittä erilaista ainakin. Tässä on 3. Yleisin on tää dish-adapteri. Nää on hyvä olla puhtaita, ettei mene sitten mitään ylimääräisiä mömmöjä tonne kaasupulloon. Tää on dish-adapteri, tällainen iso lautanen. Se kierretään tähän. Siellä on tiiviste tossa välissä. Se tohon tiukasti kiinni. Sitten otetaan täältä pistooli. Tässä on tällainen lukitussysteemi sitten. Tää lukitsee tää näin tohon. Se laitetaan tohon. Ja lukitaan. Noin, se napsahti kiinni, se on siinä lukossa. Ja sitten täältä vaan, tässä on LPG-nappula, niin siitä vaan pidetään pohjassa. Ja sinne lähtee menee. Ei sinne paljon mennyt. Ja sitten hitaasti vapautetaan, se vähän suhahtaa. Noin. Ja se on sitten siinä. Sitten vaan adapteri irti ja purkkiin, ja kaasupullo voikin meillä jäädä kiinni asentoon, koska me ollaan menossa Finnpuukarkolle nyt Muugasta Vuosaareen. Eli takaisin Helsinkiin. Mä täytin tän nyt tässä, niin on sitten Suomessa täyspullo. Suomessa kun ei noita täyttöpaikkoja ole muualla kuin Presso Centerillä, Lohjalla. Suomihan on vähän sellainen takapajulla näissä asioissa, että monessa asiassa ollaan niin paljon eellä Suomea tuolla Euroopassa, että tää on yksi niistä. Ehkä jonain päivänä meilläkin siellä Jumalan selän takana on LPG-asemia, jossa saadaan täytettyä nämä tankkipullot, jotka on nykypäivää. No niin, nyt ollaan 20 kilometriä Tallinnasta. Muugan satamaan mennään tästä ihan kohta. Meillä on tässä pari tuntia aikaa vielä. Hyvin aikaa, niin käytetään tässä vähän koiraa pihalla vielä. Ja pitää vielä ennen laivaakin se käyttää tietenkin, mutta tässä nyt tässä pellon laijassa vähän juoksutetaan, niin tälleen, niin tämmönen oli tämänkertainen reissu. Ei se nyt ihan suunnitelmien mukaan mennyt, ei oikeastaan lähde lekkään, mutta tulipahan käytyy ja sentään Tatravuoret nähtiin ja Auschwitzissa käytiin, niin sentään jotain saatiin irti tästäkin reissusta. Tää nyt oli tällainen syysreissu, että suunnitelmat on jo. Auto laitetaan kondikseen tässä nyt ihan lähipäivinä ja uudet suunnitelmat on. Iveco taitaa mennä myyntiin.
että nyt jos on kanavalla joku kiinnostunut, niin laita viestiä. Syyshintaan lähtee. Hintaa en ole vielä ihan päättänyt, mutta tarjouksia otetaan vastaan. Tarjouksia kuunnellaan. Se on muuten jännä, kun on täällä Virossa ja käy tuolla kaupassa ostamassa jotain, mitä nyt ikinä. Jos on pientä kielimuuria, jos en mennä ymmärtää, sitä alkaa aina niinku puhua vaan suomea, jatkaa suomea puhumista, mutta puhuu vaan Viron aksentilla. Mä haluaisin tupakkaa. Onks teillä tupakkaa? Niin kuin joku ne ymmärtäis paremmin, kun vaihtaa aksenttia. Sikareita ilman filteri. Joo, mut näin. Ja sehän on se perusjuttu, että jos ei ne ymmärrä, niin puhu kovempaa. Kyllä ne alkaa jossain kohtaa ymmärtää. Joo, me tultiin tällaisen kuin Jägälänjoa vesiputospaikkaan. Tässä on hyvä yöpyä, vaikka jos aamulla lähtee Tallinnasta laiva ja haluaa jonkun puskaparkin läheltä Tallinnaa, niin tää Jägälänjoa on hyvä paikka. Mä oon monesti ollut täällä näin yötä ja sitten aamulla lähtenyt tästä tonne Tallinnaan. Tästä on noin 20 kilometriä tohon Tallinnan keskustaan, niin hyvin pääsee tuosta isoa tietä suoraan. Tää on ihan ton ison tien varressa, mikä menee siis Narvan suuntaan, Venäjän suuntaan Tallinnasta. 20 kilometriä siinä ihan. Ja mä huomasin, että tänne on tullut siis Juman kautsi jopa kahviautomaatti tohon. Ja sitten on hyvät roskikset tossa ja tossa on itse asiassa 2 pajamajaa, kiitos noin, että jos hädälle haluaa. Mutta tää on kyllä ihan kiva paikka. Välillä jotain nuorisoa on käynyt iltaisin, mutta aina on kyllä silleen suht rauhassa saanut olla, että ei mitään ole silleen iltaisin ollut. Että rauhallinen hyvä paikka. Ja nätti paikka toi noin. Vesiputous tuolla, lähtään katsomaan. Joo, tällainen kiva paikka. Tää on tämmönen hyvä puskaparkkipaikka. Ihan kiva paikka tulla. Toi vesiputous tossa rauhoittaa mieltä ja puhdistaa sielua. Ja tällainen ihana syksyinen keli. Kauniin
ruskeaa joka paikassa ja viileä, raikas. Mutta hyvä puskaparkki, niin jos ootte laivalle aamulla tai niinku tuutte Tallinnaan edellispäivänä ja täytyy jossain yö viettää, niin tää on hyvä. Tää on yksi mun vakiopaikkoja ollut jo useamman vuoden. Niin. Ei muuta kuin Jäkäläjoaan vaan. No voin sanoa, että ei tosta kahvikoneesta ainakaan kahvia kannata ottaa, jos jotain kahvinautintoa siitä hakee, mutta jos joku kofeiiniriippuvuus on eikä muuta ole, niin ehkä. Mutta on tää kyllä niinku harvinaisen paha. Eikä edes ollut mikään halpa, eikö tää ollut paljon? 50. Niin, 2,50 cappuccino. Mutta se on, kato, ei voi vaatia tällaisen parkkialueen kahviautomaatista. Niin. Joo, me odotellaan tässä nyt parisen tuntia, tai joku tunti ehkä, ja lähdetään sitten kurvailemaan tonne Muugan satamaan, ja siitä sitten surullisen kuuluisa kotimatka maitolaivalla takaisin Vuosaareen, ja sieltä sitten kotia kohti. No, meillä on nyt talviaikaa suunnitella vielä parempaa tulevaa. Mä yritän nyt ajatella asian niin, että tulevaisuus tuo parempaa, täällä on tarkoitus, kaikella on tarkoitus, niin jotain tulee tapahtumaan. Joten seuraa mun videoita, niin pysyt ajan tasalla, mitä tulee tapahtumaan. Oikein hyvää. Terveisiä Suomesta, Päijät-Hämeestä. Ensilumet satoi tänään aamulla tai yöllä oli tullut. Ihan pieni kerros silleen, että maa oli päällisin pintapuolin suurimmalta osalta siis lumessa. Nyt se on kyllä jo sulanut. Kello on 14. Kello 14 nyt, niin lumet on jo sulanut. Plussa on muutama aste, 3-4 astetta. Eilen vaihdettiin, me siis tosiaan ajettiin Suomeen 2 pysähdyksen taktiikalla Zakopanesta. Ja eilen vaihdettiin sitten eturenkaat, kun mähän otin sieltä rengasfirmasta, missä vaihdettiin noi takarenkaat uusiin. Mä otin ne vanhat Michelinit, jotka oli Varsovassa vaihdettu. Mä otin 2 Michelinia mukaan siltä varalta, että mä vaihan eturenkaat jossain joskus vielä ja testaan, koska se tyrrytys jatkuu. Mä olin siis käynyt siellä korjaamolla
rengasliikkeessä seuraavana päivänä, kun se tyrrytys oli jatkunut siellä Zakopanessa, niin mä olin käynyt siellä rengasliikkeessä pyytämässä renkaat itselleni, ne vanhat renkaat, jotka oli siis Varsovasta ostettu ihan tätä varten, että mä vaihatan ne sitten. Ja ne sitten vielä kiristi noi pultit, jälkikiristyksen teki ja noin. Niin otin ne Michelinit sieltä mukaan ja eilen sitten täällä Suomessa vaihettiin ne alle ja tasapainotettiin ja tyrrytys on hävinnyt. Eli vika oli eturenkaissa ja todennäköisesti tuolla Repsikan eturenkaassa. Hyvin outo juttu, koska se ei tuntunut ratissa ollenkaan, eikä missään polkimissakaan, vaan se tuntuu selkänojassa ja perseessä. Kaikki sano, rengasliikkeet sano, kaikki tutut sano, että ratissa pitäisi tuntua, jos se on edessä. No, olin hieman sitä mieltä itekin, että näin se on. Mutta olin myös sitä mieltä, että vika silti tulee edestä, eturenkaasta. Vaikka mä itekään sitä tavallaan uskonut, mutta silti vähän uskoin. Ja näin, täysin tasasta kyytiä, kone käy nätisti niin kuin aina on ollut. Ei minkäänlaisia tyrryytyksiä, vika on korjattu. Eli auto menee nyt samalla tavalla, yhtä tasaisesti ja pehmeästi, kun se meni Varsovasta Krakovaan. Varsovassa kun vaihdettiin uudet renkaat, se meni tasaisesti Krakovaan Auschwitziin asti, eli Auschwitziin asti, kunnes Auschwitzissa sitten ajettiin tietyöhön sellaiseen asfaltin reunaan, jossa ne Varsovassa ostetut renkaat sitten petti. Eli aika heikot, paskat renkaat. En tiedä, oliko ne näitä uudelleen pinnotettuja vai oliko ne vaan käytettyjä vai mitä renkaita ne oli. Mutta kyllä otan opikseni, en ikinä osta enää tollasia käytettyjä renkaita. Paitsi että ehkä saatan silti joskus persaukisena ostaakin, mutta tiedostan nyt ainakin tämän riskin, että niitä ei kannattaisi ostaa. Mutta no onhan nääkin edessä olevat renkaat nyt, niin nämä Michelinit, jostain syystä nämä nyt kuitenkin toimii. En tiedä nyt, takanahan oli siis 4 rengasta, joista 2 parasta mä valitsin mukaan. Olkoon nyt asia miten on, mutta kaikki tyrryytys johtui nyt renkaista. Ja se kardaanihomma nyt oli erikseen, se oli selkeä homma silloin, mikä täällä Suomessa ennen reissua korjattiin, se kardaanin tyrryytys, se on eri asia ja se korjattiin jo silloin. Mutta tämä tyrryytys, joka jäi, johtuu renkaista, joka korjattiin Varsovassa, joka poistui Varsovassa sitten ja se kesti sinne Krakovaan asti ja alkoi uudestaan sen töyssyn jälkeen. Sekavaa kyllä, erittäin sekavaa, mutta auto käy nyt tasaisesti. Periaatteessa nyt voitaisiin reissuun uudestaan lähteäkin, mutta nyt on sitten rahat tuhlattu ja burnoutti saatu. Mulla on siis nyt burnout. Mulla on totaalinen burnout, mulla menee hermo nyt ihan joka asiasta. Mä en kestä enää mitään. Tää saatanan säätäminen näiden renkaiden kanssa on ollut niin kuin viimeinen tippa. 2 vuotta hirveätä ressiä ja burnouttia ja muuta. Niin yksinkertaisetkin asiat on ihan ylitsepääsemättömän perseestä. Ja nyt se raja on mulle tullut vastaan. Mulla on burnoutti, mä en jaksa enää. Auto olisi nyt kondiksessa. Mut ei, nyt on mennyt maku. Nyt on mennyt maku. Ei vois vähempää kiinnostaa yhtään mikään. Mä niin kun mun se Hymeri aikoinaan hajosi sinne Espanjaan, niin se aiheutti vähän semmoista traumahommaa ja näin ollen niin kuin pienimmätkin asiat niin kuin karavaanailussa nyt, jos autoon tulee pienintäkin ongelmaa, niin se heti lyö niin kuin täyden stressin päälle, vaikka se olisi pikkujuttukin. Ja tätä mä en niin kuin kestä enää.
enkä halua enää mun elämää. Mä en tiedä nyt mitä helvettiä mä teen. Jotain matkailua kyllä, mutta nyt niinku en tiedä nyt. Tulevaisuus näyttää, jotain tulee, mutta mä en niin kuin edes halua nyt miettiä. Meidän pitää nyt keksiä jostain joku asunto ihan ensin meille ja joku käyttöauto nyt. Ja Iveco on myynnissä, nettikaravaanista löytyy ja jos joku haluaa nyt hyvän huolletun täysin toimivan auton valmiiksi rakennettu, pientä viimeistelyä voi tehdä tonne. Esimerkiksi ikkunoiden noi koristelistat puuttuu sieltä ja katossa on nyt se ilmastointiputki on silleen avonaisena siellä ja tämmöstä pientä viimeistelyä vaatii, jos haluaa ihan vimpan päälle, mutta täysin asumiskunnossa kuitenkin ja näin. Mut mulla tosiaan niin on nyt mitta täynnä joksikin aikaa. En tiedä kauan kestää, mutta auto on myynnissä ja nyt on aloitettava vaan hommat elämä niin kuin alusta. Tää ressi on saatava pois. Ja tää ressi lähtee aika hyvin nyt sillä, että mä oon viemässä Ivecoa nyt talvisäilytyspaikkaan. Talvisäilyshalliin. Sit niinku mun ei tarvi nyt tätä Ivecoa miettiä sit sen enempää ja no ei tässä nyt enää oo siis mitään miettimistäkin, lähinnä mietin vaan Ivecon myyntiä vaan, että mut joo, tämmöstä jälkiviisaanahan vois tietysti sanoa, että olisin vaihtanut ne eturenkaatkin siellä, mutta nyt oltais Kreikassa eikä täällä saatanan Suomessa. Mut minkäs teet? Siinä oli myös semmonen juttu, että mä en ollut nauttinut niin kuin päivääkään tästä niin kuin asuntoautossa asumisesta. Vielä siinä vaiheessa, kun oltiin Zakopanessa, koska mä olin vaan ressannut autoa. Mulla hajosi se hymeri silloin Espanjaa ja mulla on jäänyt sellaiset traumat. Mä vaan ressaan niinku tätä. Että entäs jos auto hajoaa, entäs jos autolle käy jotain. Mä kuuntelen vaan kaikki ääniä ja kolinoita ja tärinöitä ja kaikkea. Pelkkää ressiä. Ei oo yhtään nautintoa. Niin en mä nyt mä en niinku jaksa enää. Mä en jaksa tällä stressiä. Mä haluan nyt myydä tän Ivecon, että mä pääsen niinku ihan uuteen alkuun. En mä sillä rahalla, millä mä Ivecon myyn, niin todellakaan saa parempaa. Mä en todellakaan saa parempaa, vaan siinähän todennäköisesti käy niin, että mä ostan taas kasan töitä itselleni. Sitten on taas kaikkea jakohihnan vaihtoa. Sitten on taas sitä sun tätä laittoa sit siinä uudessa, koska se uusi tulee olemaan vanhempi, pienempi ja näin poispäin. Sekin on vähän sellainen, että kannattaako sekään. Mitä tässä kannattaa? Lottoa teen nyt ensi talven ja Eurojackpottia, että siinä on niin kuin meikäläisen tulevaisuuden suunnitelmat, että aika heikolta näyttää